Tämä on kiistatta kauden tunnetasolla kauhean pummi, eli olen halikkoviestissä ankkuriosuudella. Tiedän etukäteen, että luvassa on 5 hajontarastia ja arvelen, että minulla on kaikista ylimmäisin. Mutta se, mitä en osaa ennakoida, on, että yhteisessä lähdössä oli myös kutososuuden juoksijoita ja heidän reitti menee tuolta hieman ylempää, mikä vaikuttaa myös minun suuntaan. Tuolla ihan vasemmalla on tuommoinen pistekumpare, mikä on kaikista näkyvin kohde, ja tuntuu, että kaikkien muiden hajontarasti on juuri siinä. Ja lopulta mun on pakko mennä sinne pistekumpareen luo, mistä sitten näkyykin, että aha, tuolla on se mun rasti. Mutta siinä vaiheessa, kun pääsen rastille, kaikki muut ovatkin jo lähteneet eteenpäin, ja olen aivan yksin. Tässä tulee pummi, joka oli lähes syntymättä, eli suunta ja lähestymiskohta oli ihan oikea, ja itse asiassa kävinkin sen pistekumpareen vieressä, mutta en nähnyt rastilippua. Aikaisemmista virheistä oppineena ajattelin, että en nyt jää turhaan pyörimään siihen paikalle, vaan yritän vielä varmistella, että olen ihan oikeassa paikassa. Ja kuten näkyy, tuo nuoli vähän liikkuu epäoptimaalisessa paikassa, mutta lopulta tajuan palata lähtöpisteeseen ja varmistun siitä, että okei, tulin alun perinkin ihan oikeaan paikkaan ja viimeinkin löydän sen rastilipun. Tämä onkin varsin opettavainen rastiväli itselle. Eli nyt kun jälkikäteen katsoo, niin tuossa on selkeä mäen huippu ja siinä on notko, mikä pitäisi löytää. Mutta minä jotenkin olin silmiltäni juuttunut noihin rinteisiin ja tulkitsin myös, että rinteet sijaitsevat itään päin. Sen takia olin varsin hämmentynyt ja pyöriskelin tuossa ja ihmettelin, että no missä nyt on ne niin kuin rinteet, mitkä tässä kartassa näkyy. Ja siinä tulikin hyvän aikaa pyörittyä ennen kuin tajusin, että hetkinen, tuossa onkin tuo niin kuin mäen korkein kohta ja siellähän se onkin. No tässä tulee sitten varsin mystinen virhe. Täytyy tähdentää, että mulla oli käytössä semmoinen niin kuin punamustavalkoinen kartta, kun printeristä loppuu osa värisävyistä, niin suunnistaminen oli pikkusen vaativampaa, varsinkin noiden korkeuskäyrien osalta. Ja tosiaan, kuten tuossa näkyy, tuossa on useampi tuommoinen huippu, ja mä tietenkin vähän tein semmoisen samastumisvirheen, että mikä huippu on mikäkin. Ja sen takia mä tässä vähän ajauduin rastiväliviivalta liikaa oikealle, ja jossakin kohtaa mä tajuan, että okei, no nyt tää nyt ei oikein niin kuin näytä siltä, miltä pitäisi, että siinähän pitäisi niin kuin tulla kohta suoalue, ja täällä on aika jylhät meiningit, ja mä löydän ton kutosrastin ihan niin kuin sattumalta. Mutta sitten mä ajattelin, että okei, no tää kutosrasti nyt on niin vaikeassa paikassa, että ehkä mä säästyn joltakin pahemmalta pummilta sillä, että mä nyt pummasin ton vitosrastin ensin, että vaikka mä sen kutosellekaan ihan heti löytänyt. Mulla ei ollut kovinkaan varmaa sijaintitietoa tuolla ylärinteessä, mutta satuin tulemaan juuri täydellisestä kohtaa alas, eli tuossa on tosi selkeä maamerkki. Mutta jostakin syystä mä en niin kun nähnyt sitä kartalla, ja mä oletin, että se on tuo niin kun iso kivi, mikä on tuolla pikkusen vasemmalla, ja sen takia mä lähden tuosta etenemään tuohon niin kun itäiseen suuntaan. Mutta sitten tuo nyt maisema ei näytä yhtään siltä, miltä pitäisi, joten mä niin kun tajuan, että okei, no ehkä pitää palata taaksepäin. Ja vasta siinä kohtaa, kun mä palaan kivien kohdalla, mä tajunkin, että hetkinen, tässä on vaan superselkeä tämä rastipiste, että mähän nyt tulin alun perin ihan niin kuin tosi hyvään kohtaan. Tässäpä taas tulee samaistumisvirhe, eli luulen, että olin tuossa ylittämässä tätä polkua, mikä on lähellä rastia 11. Että se polku oli tosi selkeä. Mutta toki sitten tuo rinne ehkä on vähän niin kuin korkeampi kuin pitäisi olla, mutta ehkä mä nyt vähän liikaa luotin siihen polkuun, ja polku ehkä vähän niin kuin huono kohde, mihin luottaa. Ja tosiaan jossakin vaiheessa mä niin kuin saavun tuolle varsinaiselle polulle, mutta se ei oikein niin kuin näytä polulta, kun se metsä on niin tasainen siinä kohtaa. Ja sitten tuossa tuo iso kivi, tosi selkeä kohde, mutta mä en oikein paikanna sitä tuosta kartalta. Että mä en ehkä niin kuin tajua, että mä nyt on hyvin lähellä sitä omaa rastia. Ja tosiaan mun oma rasti ei ollut tuo iso kivi, vaan se oli tuo pistekumpare. Ja lopulta mä nyt tuun muiden suunnistajien perässä lopulta tonne niin kuin 11. Ja tässä vaiheessa mä nyt on itse niin väsynyt, että mä vähän niin kuin menen vaan muiden perässä, että kunhan päästä tässä nyt maaliin. Mutta sitten näyttää, että ne muut suunnistajat oikein tiedä, niin kuin mitä ne tekee tuolla. Eli sitten mä nyt joudun itse kumminkin ottaa vähän tuon suunnistamisen haltuun ja katsomaan kompassilla, että miten päin tuo nyt rinne tuossa on. Ja lopulta mä oon se, joka löytää ekana tuon 12 rastin.
Ja Perilästä joku kyselee, että onko se Outi Huhdankoski, että mä tässä kattelin, kun sä tuolla, niin kun sä kävit tosi lähellä sitä 11 rahtia. Mä että okei, mulla oli ihan yleisökin. Lähestymiskulma rastille oli ihan hyvä, mutta en tajunnut mennä tuohon riittävän ylös ja sitten aloin improvisoimaan. Ja kuten näkyy, että se oli aika huono idea, että eihän tuolla ylhäällä juuri yhtään hahmottanut, mikä paikka on missäkin ja missä mikäkin ilman suunta, ilman kompassia. Ja olihan tuossa joku muukin pummannut, mutta ei läheskään yhtä pitkästi kuin minä. Ja tämä taisi mulle olla varmaan kaudin pisein pummi 25 minuuttia, että tuossa kohtaa mä ehkä tajuinkin, että pitää mennä tuonne alas uudelleen vähän niin kuin hahmottaa, että miten päin tuo nyt rinne on. Ja jostakin syystä mä en mennyt tuosta kulmasta takaisin ylös, vaan menin tuolta niin kuin kauempaa. Ja ehkä tuossa vaiheessa alkoi olla jotakin niin kuin energiavajetta, koska mä tuon suunnistuksen aikana söin aika paljon mustikoita ihan vaan niin kuin saadakseni nestettä ja sokeria, että alkoi olla vähän niin kuin energiavajetta, mikä varmaan vaikutti tuon pumminkin syntymiseen. Sitten koittaa kauden huipennus seuran päätösjuhlassa, eli tämmöinen Rugaining-tapahtuma, ja kuten näkyy, rastipiste on aika simppeli, mutta kun en kiipää sinne Päänmäälle hahmottaakseni, että mikä se korkein kohta on, niin sen takia harhaudun liikaa oikealle, ja eihän tuolta nyt sitä pistekumpareita sitten löydy, vaan löytyy kumpareita. Ja tuossa kohtaa ajattelen, että ehkä mä menen tuonne etelään, niin siellä tulee se suo vastaan, mutta sitten menen tuonne kivelle asti, ja ehkä hahmotan sen kiven olemaan tuolla vähän enemmän lähempänä rastipistettä. Mä en tajua, että mä oon tullut 0,5 kilometriä tuonne kaakkoon asti. Eli aika hävettävä juttu kaiken kaikkiaan. Mutta tuossa kohtaa tajuan korjata suunnan takaisin sinne lähtöpisteeseen ja tajuan mennä sinne mäen huipulle, missä sitten löytyy haukkaperhe evästelemässä. Ja he ovat tulleet rauhalliseen tahtiin samat rastit kuin minäkin ilman tätä pummailua. Eli vähän chillimpi meininki. Sitten päästään kauden onnistumiseen, eli aloitetaan raatojuoksulla, mikä oli varmaankin kauden nopein suunnistus. Mullahan tapahtui pari nilkkavammaa tässä kauden aikana, mikä on vaikuttanut sitten, että ei ole tullut juostua paljon ja on tullut suunnistettua hieman varovaisemmin. Ja raatojuoksu oli vähän tämmöinen polkujuoksutapahtuma, että katsottiin kompassilla, että mikä suunta se olisikaan ja seurattiin vähän muita, mutta kyllä siellä tuli itsenäisiä päätöksiäkin tehtyä, kuten rastivälillä 2 ja 3. Muut lähtivät tuosta vähän vasemmalle ja mä ajattelin, että okei, tuossa on joku hajonta, mä lähden ainakin tuohon niin kuin suunnan mukaisesti ja lopulta se letka tuli sieltä vasemmalta tuonne rastille, eli mulla nyt oli selvästi niin kuin parempi valinta tässä rastivälillä, eli itsenäistä päätöksentekoa. Tässä tapahtuu jotain harvinaista, eli olen kärkiretkassa kiinni. Toki tämä on vähän keinotekosta, sillä tein tämän suunnistuksen omatoimisesti, ja Livlogs-seurantaan laittaa ton nuolen 45-60 sekuntia edelle, mutta olin mä silti tuolla välillä 3. tai 4. nopein, ainakin jos katsotaan tuota ajan laskentaa. Toki varmaan taso ei ollut mikään kovin mahdollinen, mutta joka tapauksessa, jos mä onnistun olemaan niin kuin top 3, top 4 A-radalla, niin on se mun tasolla oikein mahtava suoritus. Toki sitten tämä loppurata nyt ei mennyt ihan yhtä hyvin kuin tämä ykkösväli, eli siinä olisi ollut vielä vähän korjattavaa. Tämän välin valintaan vaikuttanee toisen suunnistajan tekemä megapummi, joka voi toki olla yöaikaan, mutta ei tässä myöskään suunnassa pysyminen ole mikään itsestäänselvyys, konttiheikkoja ja laakeaa mäen muotoa paljon erilaisia kiviä, eli kyllähän tuolla löytyy saumaa samastumisvirheelle, mutta siitä huolimatta suunta pysyy ja korjaan sitä vain kerran tuon yhden pienen kumpareen kohdalla ja pääsen rastille ajoissa. Tähtään rastille 115, mutta onnistun missaamaan suunnitellun tienristeyksen, mutta ei hätää, onnistun korjaamaan suunnitelmaa. Näen tuossa pari kiveä, josta sitten suuntaan metsän kautta rastille suoraan. Eli aika hyvin korjattu suunnitelma, vaikka itse sanon. Jännitin tällä radalla etenkin tätä rastiväliä, sillä tässä ensin on edessä tiheikkö, sitten tulee tuommoista laakeampaa muotoa. Eli kysymys on, että pysyykö suunta ja pystynkö lukemaan kohteita ja pysynkö kartalla, mutta kaikki sujuu hyvin rastille 5 asti. Jostakin syystä tässä nyt on tämmöinen tekninen häiriö, eli tuo nuoli nyt ei liiku, vaikka yritin ottaa useamman videokaappauksen, mutta en jaksa enää yrittää uudelleen tänään. Nyt sitten päästään korjaamaan megapummista koituneet ikävät fiilikset, eli siinä on taas se hemmetin pummimäki edessä.
Toki me mennään tässä tiiminä, eli en ollut ihan yksin, mutta kuitenkin olin vahvasti vaikuttamassa suuntaan, mihin ajaudumme, ja menimme tuosta kohtaa ylös, mistä oli helpointa mennä ylös, ja rasti kävelee suorastaan syliin. Tässä tulee Halikkoviestin sijoituksellisesti paras rastiväli, eli olin saanut tyhjättyä pääni yleisörastilla, ja rastivälin alussa toki menen vähän jengin perässä tuonne mäen huipulle, mutta sitten koittaakin tiheikko ja olen ihan siellä yksin, tai siellä joku toki tulee mun perässä, mutta onnistun luovimaan sellaisen kohtalaisen kuljettavan väylän tästä rinteen sivusta, ja samoin siellä tiheikossa pääsen eteenpäin, eikä suunta heirahda liikaa, ja tulen suoraan rastille. Olen tässä yösuunnistamassa toista kertaa ikinä, ja tämä vaikutti kaikista vaikeammalta rastiväliltä. Eli onhan tuossa kuviorajaa ja jonkin verran luettavia kohteita, mutta saa olla aika varma, että kompassin suunta on luotettava. Mutta en kuitenkaan onnistu tekemään mitään merkittävää virhettä ja saavun ihan okosti tuonne rastiympyrään. Toki rastiympyrässä sitten on joku kaatunut puun runko, mitä luulen ensin kiveksi, joten ihan täysin suoraan kivelle en mennyt, mutta lähes täysin.